Meikäläisen rampi takapihalle rakensi Reili Seppo ja R. Sparks. Jos emme olisi rakentaneet miniä, niin luultavasti Suomen skeittibetoni olisi tehnyt sinne puulin. Skedekamoja on haettu Ponkisista jo 3 vuosikymmenen verran. Tsekatkaa uusittu Kampin luksusmyymälä. Kledjut on hoidettu Makialta ja nehän ovat aina ihan tip-top. Olarin Panimon bisset maistuvat edelleenkin ja Dönerharjun skärdät ovat ihan ykösiä. Välipalat syödään tunnetusti Hietsun kauppahallin Fat Ramenissa ja jotta saisi lounastaan rauhassa, niin päässä on yleensä Valkon vastamelukuulokkeet. Yhteistyössä mukana. Tervehdys täältä Enun Minillä ohjelmasta. Tervetuloa seuraamaan toisen kauden jakso numero 4. Ja kun emme ole vielä päässeet sattuneesta syystä minirampille skeittaamaan, eli kevät ei ole ehkä näin keski-ikäiselle edennyt ihan sitä mukaan, että olisi vielä skeittikelejä, niin me tutustumme suomalaiseen skeittikulttuuriin, joka on erittäinkin laaja vuonna 2020. Se on aivan erilainen kuin meikäläisen ja tämänpäiväisen vieraan nuoruudessa, sillä me olemme tämänpäiväisen vieraan, eli Keke Leppälän kanssa samaa ikäpolvea, ja meikäläinen jopa muistaa Keken vuosikymmenten takaa skeitin SM-kilpailuista Psykohallilta ja noista spoteista, jossa samanikäisiä pentuja silloin hengaili ja skeittaili. Kekellä tosiaan ollut tässä kevään aikana tammikuusta eteenpäin kauppakeskus Redissä Urban Meltdown skeittivalokuvanäyttely, jonka ajattelimme, että me tuomme teille sen virtuaalisesti kotisohvillenne, koska tämänhetkinen tilanne on se, että kaikki näyttelyt, sun muut tällaiset yleiset paikat ovat kiinni. Tervetuloa vieraakseni, Keke Leppälä. Iso kiitos. Kunnia päästä tänne. Toi on erittäin kiva kuulla tähän alkuun. Minkälainen, jos mennään niin kuin... Ennen kuin mennään tähän valokuvanäyttelyyn, niin ensimmäinen kysymys tässä ohjelmassa on aika lailla ollut se, että miten, milloin ja missä olet tutustunut rullalautailuun ja miten se niin kuin skeittaus aikoinaan lähti käyntiin omalta osalta? Siis alun perin tuolla Seinäjoelta. Siellä mun serkun vanhemmat toi Kanarialta semmoisen muovisen, mustan, kapean laudan, ja siinä oli punaiset renkaat, semmoinen muovisuikka, ja sillä lähdettiin siellä koulun pihalla skedeä, testasin ja innostuin. Mikä? Piti saada itse oma lauta heti. Muistatko, mikä on ollut vuosi? Mä olin joku 10, että ehkä joku 85-86 siellä. Eli tää on vielä... Niin kuin ehkä aavistuksen verran ennen sitä buumia, joka rysähti 87 Turbo kakkosineen ja Valteran valmiskeitteineen, ennen kuin sitten Helsinkiinkin tuli alan ensimmäinen kauppa, joka taisi olla Skate Systems, ja alkoi sitten myymään niin sanottuja pro-lautoja. Joo, taisi olla pikkasen ennen, kun mä muistan, sit silloin oli just muovilautoja myynnissä, ja sitten siellä Seinäjoella oli skeittikauppa, en muista sen nimeä, mutta sieltä sitten eka kunnon semmoinen iso lauta, se oli joku Visioni, joku jinksi. Mutta sitä ennen siinä välissä oli semmoinen niin kuin Stallion, vähän niin kuin Turbo 2 tyylinen lauta myös.
No ehkä pitää unohtaa tuo Turbo kakkoskausi kokonaan, mutta mitä muistoa noista niin kuin ensimmäisistä vuosista, kun on saanut tota niin sanotun oikean rullalaudan alleen? Meinaat sä oikealla niin kuin sellaista leveämpää vai? No mun mielestä toi niin kuin, tota, jinksi alkaa niin kuin kuulostaa jo, että sä niin kuin, eks Marty Jinx Jimenez ollut visioniskeittaja? Kyllä, kyllä. Siis mä en muista miten mä sain, mistä mä saan rahat, varmaan vanhemmat osti sen, mutta siis seinä oli, skeittiskene oli aika kova silloin, että siellä oli serkku ja sit kaikki kaverit siellä Seinäjoella sitten, että mulla oli isovanhemmat tosiaan sieltä, niin sieltä se lähti pikkuhiljaa ja kun sai sen alle, niin olihan se semmoinen niin kuin himmeä, että pro-lauta. Mulla oli oranssit gripit vielä siinä ja kaikkea, niin kyllähän siinä tuntui ihan odolta. Eli äijä vähän niin kuin osallisena ollut luomassa tota niin kuin Seinäjoen suurta skeittikulttuuria, josta sitten ponnahti muun muassa Arto Saari esiin. Joo, Arto oli semmoinen junnu siellä silloin. Muistat hänet kuitenkin? Joo, muistan. Mutta siis ei silloin alkuaikoina, mutta sitten jossain myöhemmässä vaiheessa Artuhan tuli silleen, että kaikki ihmetteli, kun se pysyi kaikki temput. Jyysti vaan niitä pitkään samoja. Mutta siis en ole skeitannut sillä, se oli aina kaikki samoin mestoja, tuli sitten sinne skeittaan ja sitten se pisti kaikki kylmäksi. Eli äijä siis ollut, ootko ollut vain niin sukuloimassa Seinäjoella, kuitenkin stadista päin kotoisin? Joo. Että mulla on niin kuin isän puolen suku on sieltä Seinäjoelta, että joka kesät mentiin sinne ja sitten oltiin kesät, mä olin siellä serkulla aina tyyli yötä ja vanhemmilta kysyin luvaa, että saanko mä jäädä sinne niin kuin koko kesäksi, siellä oltiin. Mutta ei ole nähnyt tätä niin kuin skeittikulttuuria, kuullut yhtenä niistä, ketä tässä nyt jotain on ollut vieraana, Tumppi Vatasta ja Joni Kukkohovi ja näin poispäin, jotka niin kuin muistaa oikeastaan tästä yli niin kuin 3 vuosikymmeneltä tapahtumia, tai no enemmän tai vähemmän, mitä nyt jengi muistaa enää, kun keski-ikä tulee. Mutta olet nähnyt siis aika lailla niin kuin koko kirjon tämän niin kuin historian aikana, mitä Suomessa on tapahtunut skeittauksen osalta. No kyllä, joo. Mutta siis on se, nyt tajuu, niin ei niistä muista, niitä pitää herätellä niitä hyvillä kysymyksillä, että niitä muistaa jotain, mutta siis on sitä tullut nähtyä jonkun verran, joo. Mitä sä oot tuohon valokuvahommaan sitten loppupeleissä päätynyt, että sä oot kuitenkin skeitannut, lumilautailu ihan niin kuin ammattilaisen tasolla Rossignolilla, legendaarisella suksia lautamerkillä. Ja onko se sieltä jotenkin tämä niin kuin kuvaushomma sitten jäänyt niin sanotusti plakkariin? Siis varmaan alun perin sieltä, mä muistan, isällä oli kamera ja silloin kaikki pimiökamat ja kaikki, ne on edelleenkin siellä kellarissa, mutta muistan, se oli joku Minoltan kamera, minkä mä alun perin itse säästin, sellainen järkkäri ja ostin Itäkeskuksen jostain valokuvakaupasta. Ja silloin sit mä siellä rupesin ottaa jos kedekuvia, mutta sit huomasin, että ei osannut eikä mitään ja sit vaan otti kuvia ja sit se jäi siinä kuin lumilautailu ja sit kun mä muutin Köpikseen, mä asuin siellä tosiaan niin kuin jonkun aikaa, niin siellä sitten kun rupesi loukkaantumaan näin vanhemmiten, niin sitten rupesi kuvaa niitä skidejä, yritti tukea niitä ja sitten pistettiin skedelehti siellä. Ja sitten siitä pikkuhiljaa se rupesi niinku enemmän tulemaan se niinku skedekuvaus ja valokuvaus niinku elämään. Eli sä oot ottanut siis paljon lehdillekin kuvia. Mikä oli tämä skedelehden nimi, minkä te panitte Köpiksessä pydöön? One Love Skateboard Magazine. Ja onko tämä sama lehti edelleen pystyssä siellä? Kyllä se vielä. Nyt tehdään 4. numeroa. Aika kova homma. Mitä sä näet tämän niin kuin printtimaailman muuten? Tässä on Transworld Skateboarding kuoli ja varmaan Transworld Snowboarding meni siinä samalla. Thrasher edelleenkin jaksaa kyllä porskuttaa. Mitä veikkaat, että kuinka kauan tämä tulee jatkumaan vai onko Thrasher kuolematon? Mä sanoisin, että Thrasher on aika kuolematon. Mutta sillä lailla, että kyllä noit printti ehkä tulee takas vielä. Se niin kuin, varsinkin ehkä tämä korona vie sen mun niin tuo jengille fiilistä ja halutaan fiilistä tällaista ja tukee niin kuin tällaista kulttuuria ja urbaania ja toivotaan. Mutta siis mä veikkaan, että Thrasher kyllä pysyy, että ei se silloin niin kova tatsi tähän ja se on niin kiinni, kyllä se pysyy. Muuten harvemmin on kelailtu, että kuinka vahva brändi oikeastaan niin kuin Thrasher voi oikeastaan olla, kun miettii kun jokunen vuosi sitten, kun ihan tavalliset niin julkismimmit, joille ei mitään hajuukaan skedeyksestä, niin alkoi hengailla Thrasherin hupparit päällä, niin kyllä skedeät oli niin sanotusti vähän vihasina. Muistatko tällaista? Muistan, joo. Phelpsihän siitä suuttui ihan hyvin, että se niin kuin, ihan oikein. Niin kuin, mitäs tulee pölliin? Kopioi. Ei ne ole varmaan patentoinut sitä logoa, en tiedä. Mutta
Ihan saletti jo. Voi olla. Kyllä mä veikkaan, että niin isoista rahoista kysymys, että tämä homma on tehty. Mutta hei, mennään tuota äijän näyttelyä. Mitä sait? Tämä tietenkin varmaan, kun valokuvi ottaa paljon, niin jossain vaiheessa tulee sellainen, niin kuin, että nyt on pakko pistää näyttely pystyyn, mutta kuinka kauan tämä näyttelyidea muhi? Siis näyttelyidea on niin kuin muhinut varmaan siitä asti, kun ruvennut kuvailemaan, että olisi siisti saada niin kuin oma näyttely ja omia kuvia esille johonkin näytille, mutta siis hetkinen, oliko mun eka näyttely oli Köpiksessä. Siellä oli yksi kuva semmoisessa ryhmänäyttelyssä. Sitten seuraava näyttely oli semmoinen Kristianiassa, niin kuin eka näyttely, mikä Kristianissa järjestettiin, niin se oli ihan Rita-Marian kanssa siellä yhteisnäyttely Copenhagen Openin kanssa. Sitten pikkuhiljaa on ruvennut tulemaan niitä, että kun kuvaa paljon, mutta siis tosi pitkä taivaalla se on ollut niin kuin yli 10 vuotta, että niin kuin vaikka tähän päästy. Hyvänäköisiä kuvia, siis pakko sanoa, ja mitä itsekin on skeitannut ja tiedän skeittauksesta jonkun verran, niin skeittaushan ei olisi mitään ilman kunnon valokuvaa ja ilman kunnon videokuvaa. Ja mitä se olisi? Se olisi paljon köyhempää. Näin on. Siis sillähän tuodaan sitä, näytetään skedeyksen parhaita puolia tavallaan siinä, että tuodaan se stillit. Itse tykkää stilleistä, mutta video ihan samalla lailla, että se on niinku erilainen muoto tuoda sitä visuaalisuutta. Skedeys on semmoinen todella kaunis ja näyttävä niin kuin tyylillinen, ihan siis itse dikkaa niistä kaikista, se on vaan hienoa. Kuinka monta kuvaa joutuu räpsäsemään, että saa sen yhden kuvan, johon on sitten oikeasti tyytyväinen? No se riippuu aika paljon siitä, että niin paljon case by case. Mm. Eli joskus joku voi vetää sen niin kuin tempu ekalla ja sitten sun pitää olla valmiina siinä, että, se niin kuin, että sä et mokaa sitä. Kun se voi olla niin joku naali paha juttu, että ei se voi sitä vielä uudestaan, niin. Ja ei välttämättä saa edes uudestaan. Mutta sitten joskus on niinku valokuvalle hienoa, että ei pääse ekalla, että sitten sä voit treenaa sen kuvakulmaa ja tsekkaa, että siis voi mennä, se riippuu se skedeästä vähän niinku, että monta yritystä. Ja joskus, jos se on semmoinen helppo, että sä voit joku vetää simppeli jutun, niin sitten siinä voi etsiä sitä kuvakulmaa ja valaistusta katsoa kuntoon. Niinku. Että siinä voi mennä 10, 20, 30, 50 ruutua, että se niinku vähän vaihtelee. Case by case. Ketä näistä tässä näyttelyssäkin esiintyvistä kotimaisista huippuskedeistä, niin ketä on sellaisia niin kuin helposti kuvattavia, että kenenkaan niin kuin hommat synkkaa, eikä tarvitse tehdä paljon duunia? No Jaakko. Ojasen Jaakko on tietenkin aika simppeli, että se vetää niin tyylillä ja se melkein mitä vaan se vetää niin kuvaa, niin sieltä tulee aina. Sitten ootas pitää katsoa ihan mitä se täällä oli, ketä sitä on. Wilsonikaan toimii kanssa, helppo jutella. Mm. Vanhemmat kaverit, niillä on niinku ymmärtää vähän sen niinku itsekin, että se on niinku tiimityötä kumminkin. Mm. Että ei ole vaan semmoinen, että kuvaa ja katsoa ja tekee nää, vaan pitää siinä yleensä itse dikkaa aina, että se on tiimityötä. Siinä jutellaan, katsotaan, että mikä voisi toimia parhaiten, että mikä kuvakulma näyttää, että skedeys näyttää parhaat, kuva näyttää parhaalta ja sitten katsotaan niinku valaistuskuntoa yhdessä ja sitten ruvetaan räpsiä. Että se, ootas nyt, no Eetu, nuori kaveri tietenkin, että se vetää niin kuin tyyli kanssa melkein vähän niin kuin Jaakko Kiekalla kaikki päälle. Yrittää pysyä mukana siinä, niin saa vähän olla valppaana. Sä oot päässyt ilmeisesti valokuvaaja uras aikana kuvaamaan niin kuin ihan amerikkalaisia huippuskedejä ja saanut omia kuvia jonnekin tuonne alan lehtiin. Voit kertoa vähän niistä? No siis, no Kevin Pekkeli on ainakin niin kuin se norjalainen kaveri, ne kävi täällä Suvilahdessa ja sitten sieltä ja Köpiksessä kuvattu, niin se kuva päätyi esimerkiksi niin kuin Creature Skateboardsin niin kuin katalogin kanteen. Että tämmöisiä sitten runeen kuvattu jotain, Köpiksessä kuvattu niin kuin niiden firmojen johonkin katalogeihin tämmöistä. Niin kuin. Sitten ootas, mitäs vielä? Pitää ihan muistella kuvista. No sitten on jotain Copenhagen Openissa, siellä tulee kaikki proot, että joku Jamie Foyta kuvannut siellä, mutta se on semmoinen, niin kuin, että siinä kilpailuskaba-tilanteessa, niin kuin, että itse dikkaan tuosta kuvasta, mikä on tuolla takana näkyy. Joo. Vetää 360 flippiä tai tre flippiä, niin kuin nykyään sanotaan, niin portaita alas. Sitten yrittää etsiä eri kuvakulmia, mitä muut kuvaajat, niin vähän erottuu sillä. Äijä on ollut vähän niin kuin mies paikallaan tällä hetkellä, kun olet päässyt matkustamaan myös maajoukkueen kanssa noihin reissuihin. Monen reissulla olet käynyt nyt Hessu ja Ukko ja Völys. Nyt on itse asiassa 3 reissulla oltu. Sitten on tehty paljon näitä kotimaan reissuja ja kotimaan kuvauksia tänne myös.
siis oikeasti ihan uskomaton käydä noiden nuorten kanssa tuolla skedeen, kun siis ne vedetään kadulla, et sä ei siis kuvaa kaikkea. Videokuvalla Hessu menee perässä siellä, se saa kaikki, mutta sitten stilleen niin tapahtuu kaikki niin nopea, että mä oon siellä silleen niin kuin oho, ja, mut siis pitää vähän enemmän sopia niiden kanssa, ja nuoret on niin kuin menee niin kuin vauhdilla, ja ei niitä kiinnosta stillit hirveästi, tuntuu ainakin siitä välillä, että ellei ole joku spessumeesta tietenkin sitten. Eli nuoret on enemmän tuollaista niin kuin nopeata, liikkuvaa kuvaa instanttina suoraan sosiaaliseen mediaan ja case closed. Tuntuu siltä, mutta siis en nyt ole vanha, mikä mä oon sanonut tänne vanhan pappana. Keke Leppälä, minkälaista arvoa annat itse omille kuville? Sä oot kuitenkin katsonut vuosikymmeniä skeittilehtiä ja nyt oot saanut tänne niin kuin parikymmentä kuvaa tänne näyttelyyn ja osa näistä on myyty, jotkut jopa muutamaan kertaan. Minkälaisen arvon annat tälle näyttelylle? Siis on tyytyväinen ainakin sillä tavalla, että kuvia mitä on laittanut esille. Jotain kuvia voisi ehkä vaihtaa nyt sillä tavalla, että on, niin kuin, tulee sellainen fiilis, sitä aina on niin kuin, itse aika kriittinen. Mutta kyllä mä niin kuin, ihan on tosi tyytyväinen että sillä tavalla, että sai ja kunnia, että sai tuoda. Ja joku tulee katsomaan niitä, niin onhan se niin kuin, ihan sairaan siisti fiilis. Että on niin kuin, kiitokset kaikille. Erityisesti skeittajille, jotka on, niin kuin, eihän näitä kuvia olisi ilman kavereita ja skeittareita. Että se, niin kuin. Ja Suvilahden skedeparkki, missä on monet kuvat otettu. Oletko kelannut tosi harmilliseen aikaan tietenkin. Tämä näyttely on tämän koronaepisodin takia, eli se on vähän leikannut tietenkin kävijämäärää. Ja sen takia meilläkin oli, tai sain tällaisen niin sanotun idean, että no ehkä me kuvataan tämä näyttely kokonaan ja viedään se sitten tuonne internetin ihmeelliseen maailmaan, mutta tässä voi alkaa jo suuntaa kenties sitten katseita seuraavaa näyttelyä ajatellen, vai kuinka? Kyllä, miksei. Onko paljon kuvia plakkarissa, mistä voisi lähteä jo rakentelemaan? On uusia kuvia tullut otettu jonkun verran, joo. Mutta vielä aina voi ottaa lisää, ja aina voi niitä petrata. Aina yrittää katsoa jotain uusia linjoja ja kaikkea, mutta kyllä siinä aika duuni on tavallaan, niin kuin, ja sekin on vaikea valita monesti, että mitä haluaa laittaa esille sitten. Että. Ja sitten tässä on sen huomannut, tästä kuuluu feedbackia tässä näyttelyssä, että monet on, se on kiva, että jengi sanoo suoraan, että hei, toi ei ehkä toimi mulle, ja sitten se on ihan hyvä kuulla. Ja sitten toiset on, niin kuin, että toi on ihan sairaan siisti, ja että kuuluu niin kuin feedbackia oikeastaan niin kuin kaikista tauluista jotain, että tuntuu, että monet on tykännyt just niin kuin jostain tai kaikista taulusta tykkää joku eri lailla ja sanonut feedbackia siitä. Et se on niinku kiva kuulla, että tavallaan tuntunut, että siinä mielessä löytynyt ihan kivat taulut tähän niinku valittua. Löytyy kaikille vähän niinku jotain. No valokuvat puhukoon itse puolestaan sitten kaikille katselijoille. Hei, kiitoksia erittäin paljon vierailusta Keke Leppälä ja tervetuloa sitten kun mini aukeaa tässä jossain, kun karanteeni päättyy ehkä vuonna 2021, ehkä ennen juhannusta jopa, niin voimme sitten kenties järjestää jotkut kesän 2020 minin lämmittelijä. Ja sitten kaikille niille, jotka eivät tiedä, niin olympialaiset ovat siis siirtyneet vuoteen 2021, joten saattaa olla, että tämä ohjelmasarja siintää katseita tämän kesän jälkeen myös ensi kesällä 2021, ja sehän varmasti kaikille rullalautailun ystäville on mukava juttu. Käykää tukemassa sponsoreitamme, tilatkaa kenties RS Parksilta miniramppi takapihallenne, Suomen Skeittibetonilta puuli takapihallenne, Dönerharju, Fat Ramen, menkää syömään sinne, tilatkaa Ponkkesista rullalautailuvälineitä vaikeina aikoina, ja Valkon vastamelukuulokkeet ovat myös hyviä, ihan yhtä hyviä kuin Olarin Panimon bissetkin. Ja Hang Up, Radio Helsinki, näillä mennään, joten tukekaa meidän tukijoitamme. Ja seuraava jakso taas 2 viikon kulttua, ja niistä ilmoitellaan sitten tietenkin meikäläisen Instagramissa Edumania 2017. Hei, vilkutellaanko vielä vähän? Vilkutellaan. Saanko tähän kiitoksia vielä näyttelijä Jeesajille? Totta, Mosabik. Eli Redille tietenkin kiitos. Sitten Dialabi, auttanut tulosteissa. Suvilahti, DIY, supportti muuten, kaikki, monet kuvat on siellä. Käykää allekirjoittaa Suvilahden vetoomus sen pelastamiseksi. Nimenomaan. Joo. Kiitos. Sitten vielä Serpa mainostoimisto on myös ollut tukemassa. Ja luuntataan Chase in the Spot tietenkin. Totta. Ja Helsingin kadun kesäteatteri. Ja Hessu.
Moi moi. Kiitoksia.